Torstai on toivoa täynnä, niinhän sitä sanotaan. No, pikkasen se toivo sai pienen kolauksen, kun tuossa katseli aamu-uutisia televisiosta ja sieltä nämä viimeiset koronapäivitykset tulivat ja niissä sitten kerrottiin, että suomalaisten mielenterveystilanne on mennyt tosi huonoon suuntaan tämän koronan aikana. Ja vieläpä sitten joku asiantuntija siellä kertoi, kuinka hän jo on miettinyt sitä, että mitenkä se suomalaisten mielenterveys hoidetaan sitten tämän koronan jälkeen. Se on iso huoli monilla ja ihan asiallinen huoli. Tässä on ihan turha lähteä moittimaan ketään siitä, että miten hän kokee tämän korona-ajan, kuinka ahdistavana, pelottavana, vaikeana itse kukin kokee. Se on niin monesta asiasta kiinni. Mutta itselleni, sanon suoraan, on tullut avuksi hyvä jumalasuhde. Ja tarkoitan sillä hyvällä jumalasuhteella sitä, että minun jumalani on turvallinen jumala. Minun jumalani on sellainen, jonka kanssa minulla on niin turvallinen suhde. Että se kyllä on enimmän peloa ainakin tähän asti pitänyt aika lailla loitolla. Ei niin, että tässä turhanpäiväisesti itseänsä altistaisi millekään koronavirukselle. Mutta täällä sisimmässä kokee rauhaa, että minun elämäni on turvassa. Ei välttämättä siltä, etteikö se korona voisi tarttua, mutta minun elämäni kokonaisuudessaan on turvattu. Mieleen sitä uutista lukiessa tuli mielenterveysohje. Tämä ei ole THL-ohje, vaan Raamatun mielenterveysohje. Tällaisiinkin tilanteisiin. Se oli se, mitä Jeesus sanoi opetuslapsille. Hän sanoi, että minä jätän teille rauhan. Oman rauhani minä annan teille. En sellaista, jonka maailma antaa. Olkaa rohkeat, älkääkä vaipuko epätoivoon. Jeesus ei antanut tätä kehotusta missään koronatilanteessa, vaan aivan toisenlaisessa tilanteessa. Mutta näin minä ymmärrän, että nuo opetuslapset tarvitsivat juuri sitä rauhaa, mikä tulee Jumalan yhteydessä. No, nämä on enemmän kuin vain sanoja, minun mielestäni. Tässä on kysymys suhteesta Jumalan kanssa. Minä saan olla suhteessa niin turvallisen Jumalaan, että se on karkoittanut pelon monta kertaa ja tuonut tilalle rauhaa. Tätä minä toivon sinullekin. Tällaista aivan niin kuin yli kaiken ymmärryksen käyvän rauhan tuntemista. Jos sinua tänään ahdistaa, pelottaa, niin lähestypä Jumalaa. Mieti, että kuinka turvallinen Jumala sinulla on. Kuinka koko elämäsi on turvassa. Rakas taivaan. Haluan tänä päivänä siunata erityisesti niitä, joita pelottaa, joiden sisi on ahdistunut. Herra, tule sanasi ja henkisi kautta heitä niin lähelle, että sinun rauhasi saa vallata mielen. Kiitos siitä, että sinä et syytä, et moiti, vaan sinä ennen kaikkea rakastat. Kiitos läsnäolostasi tässä päivässä. Aamen. Näillä mennään.